No niin, hyvää puolta päivää kaikille ja ihanaa nähdä näin suuri joukko sovittelijoita samassa salissa. Todella upea joukko ihmisiä, mitä taas on eilen ja tänään saanut jälleen kerran todeta. Oli hienoa katsoa sitten eilen siellä illallisilla, varsinkin kun vähän sieltä ylempäältä katsoi teitä isona joukkona ja Tim Chapmanin kanssa keskusteltiin, että ei ole toista maata Euroopassa eikä varmaan maailmassakaan, jossa saadaan 400 vapaaehtoista sovittelijaa samaan tilaan oppimaan ja keskustelemaan ja vaihtamaan kokemuksia. Et on todella erikoisesti Suomessa mennyt nämä asiat, niin kuin tuossa äsken todettiin, että aika pienestä on lähdetty liikkeelle ja nyt ollaan tultu tällaiseen vapaaehtoisliikkeeseen, jos niin voi sanoa Suomessa. Että todella suuret kiitokset siitä kaikilta. Mä oon itse katsellut tätä toimintaa tuolta 90-luvun alusta saakka. Silloin Saija Sambun kanssa tehtiin noita tutkimushankkeita ja sovittelusta käynnistettiin tutkimuksia. Täälläkin oltiin Mikkelissä ja ympäri maata kierrettiin. Ja siitä on siis todella hienosti lähtenyt eteenpäin. Onnittelut Sovittelu ry:lle 30-vuotis taipaleesta ja kovasti kiitoksia kutsusta tulla tänne puhumaan eurooppalaisesta näkökulmasta ja sovittelu restoratiivisen oikeuden kehityksestä Euroopasta. Kuuluuko mun ääni sinne taakse? Tän varmaan kuuluu hyvä. Huudelkaa, jos ei kuulu. Joo, Arne Kinnunen on mun nimi. Mä työskentelen tuolla oikeusministeriössä kriminaalipolitiikka- ja rikosoikeusosastolla erilaisissa kriminaalipolitiikkaa rikollisuuden ehkäisyyn liittyvissä asioissa. Nämä sovittelukysymykset, tämmöiset rangaistusten vaihtoehtokysymykset on ollut mun henkilökohtaisesti kiinnostuksen aihetta jo hyvinkin pitkään. On hyvä, että meillä on rikosoikeusjärjestelmälle vaihtoehtoja ja erilaisia tapoja ratkaista konflikteja. Ja hienoa, että niitä tällä tavalla sitten myös vapaaehtoisvoimin ja ruohonjuuritasolla kehitetään. No niin, mä tuommoisen katsauksen ajattelin luoda tuohon restoratiivisen oikeuden tilanteeseen ja kehitykseen Euroopassa. Tämä on Suomessa ollut omanlaisensa tämä tarina. Meillähän tämä on ollut enemmän sosiaali- ja terveyspuolen asia alusta lähtien katsottu, että tämä kytkeytyy tuonne nuorisotyöhön, sosiaalityöhön, dialogisuus, kasvatuksellisuus, ihmisten tarpeet on tässä tärkeitä. Muualla maailmassa on ehkä enemmän oikeudellista ajattelua ja lähempänä sitten oikeusministeriön toimialaa. Mutta kaikki tämä lähti liikkeelle sitten siellä 70-80-luvulla, voi sanoa ehkä akateemisestikin, ehkä siitä kritiikistä, että oikeusjärjestelmä ei pysty vastaamaan näihin ihmisten tarpeisiin, osallistua itse oikeusprosessiin ja olla jäsenenä siinä omassa asiassaan. Oikeuslaitos katsottiin myös olevan ylikuormittunut, resursseja on leikattu ja tarvitaan myös vaihtoehtoja tälle perinteiselle järjestelmälle. Katsottiin myös, että tämmöinen valtion monopoli konfliktin ratkaisussa ei ehkä ole tarpeen, vaan osapuolella tulisi olla enemmän tässä roolia. Tämä oli sellaista kuin yhteinen ajattelu, voisi sanoa, koko Euroopassa, tosin Pohjoismaat, Pohjois-Eurooppa tässä on ollut ikään kuin kärjessä ja Englanti ja Irlanti myös, mutta yhteiset tällaiset teoriapohjat. Mutta se, mitä se käytännössä on rantautunut sitten eri maihin, niin on sitten hyvinkin erilaista. Uhrin tarpeet on haluttu ottaa huomioon ja se on myös hyvin vaihtelevasti eri maissa korostunut. Sitten jos me ajatellaan tästä mannermaista oikeutta ja common law-tapaoikeutta, niihin on muodostunut omat tyyppisensä järjestelmät, johon tämä sovittelu, restoratiivinen oikeus on sitten istutettu. Ja projektit lähti 80-90-luvulla liikkeelle Norja ihan ensimmäisenä. Suomi ja Itävalta tuli silloin aikoinaan mukaan ja Englanti ja Wales kokeiluja 80-luvulla ja Saksakin myös sitten tuossa
järjestyksessä suurin piirtein on mennyt. Akateeminen perinne, akateeminen on tutkimusmaailma, tässä on tullut aina hyvin kiinnostunut. Tässä oli jossain vaiheessa varsinaista hypetystä tässä tutkimuksenkin puolella, että oikeuden aloista varmaan restoratiivinen oikeus oli yksi tutkituimmista. Se on nähty hyvinkin kiinnostavana uutena alueena, ja se on myös vaikuttanut näiden projektien ja sitten lainsäädännön kehittymiseenkin aika hyvin. Lainsäädäntö tuli sitten joskus 2000-luvulla, voisi sanoa, että Euroopassa alkoi olemaan, ja siihen vaikutti paljon nämä EU:n ja Euroopan neuvoston YK:n suositukset, sopimukset. Mä tuun niihin sitten hieman myöhemmin, mutta alkoi tulla tällaisen niin kuin kansainvälisen yhteisön painetta myös hallituksille, että kaikissa maissa tulee tätä järjestelmää sitten kehittää. Ja tämä sovittelu, mikä meillä on, victim offer mediation on se englanninkielinen termi. Tämä on ehdottomasti yleisin kaikissa Euroopan maissa. Ne eivät välttämättä ole sillä tavalla koko maan kattavia, niin kuin Suomessa ja Norjassa, vaan saattaa olla enemmän paikallisiakin projekteja tai kuntien tasoisia ja alueellisia eroja asioiden järjestämisessä. Maan sisälläkin on aika paljon. Mutta sitten on ihan kiinnostavasti kehittynyt viime aikoina tämä conferencing-malli, josta Tim Chapman piti tuon workshopin täällä. Lähesneuvonpitotermiä käytettiin Suomessa jossain vaiheessa. Nyt meillä ei tällaista ainakaan minun tietääkseni ole. Sitten aikoinaan tehtiin jotakin pilottihanketta tästä. Tämä voisi olla ihan semmoinen hyvä asia Suomessakin taas ottaa esiin ja kokeilla, jos me päästäisiin tämmöiseen konferenssin malliin. Sitä on Irlannissa, Pohjois-Irlanti, Englanti, Wales, Belgia, Hollanti on aika laajallekin tätä levittänyt. Etupäässä nuorille. Jotenkin tämä neuvonpitomalli sopii ehkä nuorille oikein hyvin ja usein kuitenkin vakavia rikoksia. Ja sitten on tämmöinen peacemaking circles, jossa on enemmän sitä etnistä perinnettä Kanadasta ja Uudesta-Seelannista, perinteistä konfliktinratkaisuhistoriaa, jos niin voi sanoa, ja sitä on uudestaan viritetty Euroopassakin, Saksassa, Belgiassa ja Unkarissa. Ja tässä sitten erona on se, että tässä pyritään myös jonkinnäköisiä, jos ei nyt oikeudellisia, mutta jonkinnäköisiä oikeuden suuntaisia ratkaisuja löytämään tässä yhteisessä keskusteluissa. Nämä on lähtenyt vähän eri näkökulmista, eri maista liikkeelle, joko uhrin näkökulmasta tai sitten rikoksen tekijän näkökulmasta tai ehkä molemmista mahdollisesti. Ja tämä on myös vaikuttanut siihen, että mikä taho tämän sovittelun on ottanut järjestääkseen. Rikoksen tekijälähtöinen kehittäminen on ollut esimerkiksi Itävallassa, Englannissa, Walesissa, Tšekissä, Unkarissa, Kreikassa. Ja tässä on usein ollut sitten kriminaalihuolto, se taho, joka tätä sovittelua on järjestänyt. Ja sovittelijat on saattanut alussa esimerkiksi olla kriminaalihuollon työntekijöitä, jotka sitten toisena tehtävään on ottanut tämän sovittelun. Sitten on usein nämä roolit on sitten erkaantuneet, niin kuin Itävallassa esimerkiksi Noistart-organisaatiossa on sitten erikseen nämä tehtävät kriminaalihuollon työntekijöillä ja sovittelijoilla, mutta se taustaorganisaatio on sitten kuitenkin siellä sama. Sitten toisaalta on maita, jos lähdetään enemmän uhrin näkökulmasta ja rikosuhripalvelu, victim support saattaa olla järjestänä esimerkiksi Ranskassa ja Portugalissa on tämmöinen tilanne, ja se nähdään silloin enemmän uhrin lähtökohdista, uhrin tukemisen tarpeesta. Ja sitten on tämä meikäläisten malli, joka on myös Norjassa, Belgiassa, Tanskassa, jos nähdään, että tämä sovittelu pitäisi tasapuolisesti hyödyntää molempia osapuolia. Ja ehkä ajatus myös siitä, että sovittelu tulee olla tämmöinen yleinen palvelu, joka tulee olla kaikille saatavissa. Ja tämähän on meidän lainsäädännössä selkeästi kirjattu juurikin näin, että pyritään välttämään, että se olisi,
olisi painottuisi jompaan kumpaan puolta, vaan julkinen palvelu ja se siihen sitten saa osapuolet pyrkiä. Tämä EU:n uhridirektiivi on hiukan muuttanut tähän asetelmaan ja mä palaan siihen sitten tuossa hiukan myöhemmin. Tämä sitten, mikä se ikään kuin lähtökohta tässä järjestämisessä on, niin sillä saattaa olla myös vaikutusta tähän rikosprosessiin. Et esimerkiksi maissa, jotka lähtee enemmän tästä rikoksen tekijälähtöisestä näkökulmasta, niin siellä saattaa lainsäädännössä useinkin olla sitten siis pakottavat määräykset, että tekijälle tulee tarjota mahdollisuutta sovitteluun ja sitten onnistuneella sovittelulla on sitten vaikutuksessa rikosprosessissa esimerkiksi syyttämättä jättämisen muodossa. Ja vähän vielä tästä lainsäädännöllisestä pohjasta. Että hyvin monesti monen maan lainsäädännössä puhutaan sovinnosta, pyrkimyksestä sovintoon, reconciliation. Ja se sinänsä jo sovinnon saavuttaminen, sillä on vaikutuksia sen prosessin jatkumiselle, joko syyttämättä jättämiselle tai tuomitsemiselle tai lievemmälle rangaistukselle. Mutta tämä sinänsä ei edellytä sovitteluprosessia. Se, että osapuolet voi päätyä sovintoon sillä tavoin, kun päätyvät. Eikä se voi tapahtua kirjeitse tai puhelimitse, mutta sovinto on saavutettu. Et se on siinä mielessä vähän useamman lainsäädännössä ihan eri tavalla määritelty, että sitä ei ole tarkasti sidottu tähän restoratiivisen oikeuden prosessiin tai sovitteluprosessiin, joka sitten olisi järjestelmässä käyty läpi, vaan millä tahansa tavoin saavutettu sovittelu silloin oma vaikutuksensa rikosoikeusjärjestelmässä. Lainsäädännön pohja voi olla rakennettu niin, että se on salliva. Tämä on ehkä yleisin malli. Tämä antaa esimerkiksi syyttäjille mahdollisuuden ohjata tapaus restoratiivisen oikeuden piiriin. Sitten meillä on edellyttävä, joka edellyttää viranomaisten useimmiten syyttäjän harkitsevan tätä mahdollisuutta. Että syyttäjälle asetetaan velvollisuus, että tietyn tyyppisissä rikoksissa, ja voi olla ihmisryhmästä kysymys esimerkiksi nuorista, niin silloin tulee harkita tätä mahdollisuutta. Ja sitten kolmanneksi vielä tiukin näistä on pakottava, jolloin määritellä lainsäädännössä, että tietyn tyyppinen tapaus on pakko ohjata sovitteluun. Tai sitten ehkä sovittelu tässä restauratio oikeuskin aika kapea määritelmä, että niitä saattaa olla muitakin diversiomenetelmiä tai muitakin menetelmiä, joilla tapaus sitten ohjataan pois rikosoikeusjärjestelmässä, mutta katsotaan, että syytteen esimerkiksi tulee ohjata pois järjestelmästä, jos tällainen tapaus on. Tuossa on mainittu muutamia niitä maita, joissa tämän tyyppisiä pakottavia menetelmiä on. Nämä usein sit saattaa olla kytkettykin johonkin muihin yhdyskuntapalvelutyyppisiin menetelmiin, jotka myös tavallaan lieventävät sitä rikosoikeudellista sanktioita. Ja ideahan tällaisessa on, että pyritään erityisesti nuorten kohdalla välttämään tätä rikosoikeusjärjestelmän leimaavaa luonnetta. Eli sillä tavoin varmistamaan paremmin se, että osapuolet tai rikoksen tekijät integroituu yhteiskuntaan tai ainakin välttämään sitä, että marginalisoidutaan siitä. Missä vaiheessa rikosprosessia sovitteluun voidaan sitten käyttää? Yleensä nämä lainsäädäntö on rakentunut sillä tavoin, että on teoriassa mahdollista rikosprosessin eri vaiheessa näin tehdä. Käytännössä se ei välttämättä kuitenkaan ihan niin yleensä toimi. Mutta yleensä ainakin ennen syyteharkintaa tämä on mahdollista. Ja sitten tämä vankiloissa tapahtuva tai rikosprosessin tuomioistuimen päätöksen jälkeen tapahtuva sovittelu, restoratiivinen oikeus on yleistymässä myös. Belgiassa on tässä suhteessa semmoinen golden example, että se on todella maa, jossa on hyvin tarkkaan mietitty, että kaikissa rikosprosessin vaiheessa tämä on mahdollista ja erityyppisiä järjestelmiä nuorille ja vankiloissa on myös kehittynyt järjestelmä ja Belgiahan on
on myös tuon ikään kuin akateemisen maailman kappeli tässä suhteessa, että Löfvenin katolisessa yliopistossa on tehty varmastikin eniten tutkimusta tällä alueella, ja siellä myös tämän toiminnan kehittäminen ja tutkimus on hyvin linkittynyt. Eli sinne Euroopan katseet on hyvinkin paljolti kääntynyt Löfveniin ja Belgiaan näissä asioissa. Sovitteluohjaamisessa on myös erilaisia ratkaisuja. Voi olla poliisi, syyttäjä, tuomari, uhri joissain tapauksessa rikoksen tekijöissä. Rangaistuksen täytäntöönpano sosiaalityösuhri palveluissa. Näitä on hyvin iso variaatio. Syyttäjä kuitenkin yleisin ja eräissä maissa, kuten meilläkin, poliisilla on hyvin, hyvin keskeinen rooli. Kyllä monessa maassa ajatellaan, kuten Suomessakin, että mitä varhaisemmassa vaiheessa rikosprosessiin tämä ohjaaminen tapahtuu, sen hyödyllisintä se on eri osapuolille ja myös kustannussäästö yhteiskunnalle tulee siitä kaikista selkeimmin. Miten sovittelu vaikuttaa sitten rikosprosessiin? Syyttämättä jättäminen on yleisin vaikutus. Tässä on erityisesti Itä-Euroopan maat. Muutenkin Itä-Euroopan maat on aika hyvinkin kehittynyt tässä viime aikoina, ehkä näiden sopimusten luomien paineen vuoksi, mutta niissä niin heidän järjestelmiin on hyvin kirjattu tämä syyttämättä jättäminen. Sitten on myös poliisilla mahdollisuus luopua toimenpiteistä, tai ehkä semmoinen anglosaksinen piirre enemmänkin, ettei oteta syyttäjää siihen mukaan. Sitten on maita, Suomi mukaan lukien, jossa tämä restoratiivinen oikeus on rakennettu rikosprosessin rinnalle, ja siinä annetaan mahdollisuus syyttele esimerkiksi syyttämättä jättämispäätökseen, mutta ei velvoiteta sen tyyppiseen toimintaan, että se jää sitten syyttäjän harkintaan. Ja Belgia, Suomi, Hollanti on tuossa mainittu, ja Tanska, Ruotsi, Romania. Ja tuossa mainitsinkin, että tätä vaikutusta ei välttämättä ole yleensä tarkkaan määritelty, että miten tämä esimerkiksi sovinto saavutetaan, ja se antaa sitten mahdollisuuden erityyppisille järjestelmille, että se jää sitten viranomaisten harkittavaksi, onko tämä uskottava, tämä saavutettu sovinto. Sitten on kiinnostava keskustelun aihe, on tämä muiden seuraamusten ikään kuin restoratiivinen luonne. Esimerkiksi yhdyskuntapalvelusta puhutaan yleensä, että se olisi ikään kuin osa restoratiivisen oikeuden ajattelua ja toimii ikään kuin restoratiivinen toimenpide. Itse en ihan näin näe, ja mun mielestä Suomessa sitä ei ihan tällä tavalla oikein nähdä, että jos niin kuin yhdyskuntapalvelu on vankeuden vaihtoehtona tai vankeuden sijasta annettava seuraamus ja se suoritetaan sitten jossain sitten toimipisteessä, mikä siinä on kulloinkin annettu. Siinä ei ehkä toteudu ihan samalla tavalla ne restoratiivisen oikeuden periaatteet, kun on ajatellut. Tosin kyllä siinäkin hyödynnetään ikään kuin tai tuetaan yhteiskuntaa, yhteisöä tällä työmääräyksellä, mutta näin kuitenkin katsotaan aika monessa maassa, että yhdyskuntapalvelu olisi myös tämmöinen restoratiivisen oikeuden osa-alue tai liittyisi siihen. Sitten on myös tuomitsematta jättämistä lievempää rangaistusta monessa maassa ja sitten on vähän erikoisempia mahdollisuuksia, esimerkiksi ehdonalaisen vapauden varhaistaminen Espanjassa ja ehtona ehdolliselle rangaistukselle Puolassa, Saksassa ja tuosta vankiloissa tapahtuvasta sovittelusta jo mainitsin, ja sehän on Suomessakin pilottiprojektina jonkun vuoden ollut mahdollista ja jatkuu edelleen. Sitten yksi semmoinen, mitä mä pidän hirveän kiinnostavana ja tärkeänä asiana on tämä mahdollisuus kompensaatio ikään kuin tämmöisen rahaston perustamiseen, että rikoksentekijä päädyttyään sopimukseen uhrin kanssa, niin voi sitten tehdä jotain työpalvelua ja tästä rahaston avulla mahdollistetaan se, että sieltä saadaan kompensaatio uhrille. Tätä on Belgiassa ja Saksassa perustettu tämän tyyppiset rahastot ja Belgiassa on myös vankiloissa tapahtuvalle
sovittelulle ja restoratiivisen oikeuden menetelmille tämmöinen rahastomahdollisuus, että vankilassa olevat rikoksentekijät voivat tehdä siellä vankilassa jotain työtä ja sitten rahaston avulla järjestetään kompensaatio rikoksen uhrille. Nämä on mun mielestä aika jotenkin mun logiikkaa kivasti sopivia ajatuksia, että voidaan tätä työpalvelua tällä tavoin enemmän hyödyntää kompensaatiossa, ettei aina mennä siihen taloudelliseen puoleen rahalla maksamiseen. Ja Helsingin kaupungissa, niin kuin varmasti tiedätte, on myös tätä käynnistetty kaupungin omaisuuteen kohdistuvien rikosten ikään kuin sovittelumenettelyllä kompensoiminen sitten työpalvelulla ja tällä rahastojärjestelmällä, että se on meillekin tällaisen vähän kokeilumielessä tulossa ja toivottavasti laajeneekin. Eli sitten tämä käyttöala, kuinka paljon, minkä tyyppisissä rikoksissa, sekin vaihtelee hyvin paljon. Yleensä lainsäädännössä ei hirveästi tätä rajoiteta, mutta käytännössä koko käyttöala ei hyödynnetä. Eli aika rajallisesti, minkä tyyppisiä rikoksia voidaan sovitella, niin kuitenkin rajoitetaan. Yleensä puhutaan lievemmistä väkivaltarikoksista, vahingonteosta, omaisuusrikoksista. Jossain maissa esimerkiksi Unkarissa sovitellaan hyvin paljon liikennerikoksia. Niitä ei meillä hirveän paljon vielä toistaiseksi ainakaan taida olla. Sitten tämä lähisuuden väkivaltaan on kivikengässä ihan jokaisessa maassa, ja tässä hyvin paljon vaihtelee nämä käytännöt. Että eräs maissa käytetään melko paljonkin sovittelua lähisuuden väkivallan asioissa, Itävallassa, Suomessa, Kreikassa, Romaniassa, ja sitten on maita, joissa on hyvinkin rajoittunut. Se ei käytännössä sallita tätä ollenkaan. Tuossa on Luxemburg ja Ranska mainittuna tämän tyyppisestä. Tämä keskustelu, mikä meillä on lähisuuden väkivallan sovittelusta, niin ei ole tässä mielessä millään tavalla poikkeavaa, että se on myös muualla Euroopassa ihan samalla tavoin. Monessa maassa on myös tämä saattaa olla rajoituksia tietyn vakavuusasteen ylittäville rikoksille, että niitä ei voida sovitella. Toisessa taas voidaan hyvinkin esimerkiksi jopa kuolemaan johtaneita rikoksia, niin sitten omaisten kanssa rikosprosessin jälkeen sovitella. Myös nämä organisointimallit vaihtelee hyvin paljon. Tällainen kaksiportainen malli on aika yleinen, että lainsäädännöllä langetetaan tai asetetaan vastuu toimeenpanemisesta ja sitten on palvelun tuottaminen erikseen. Mutta se, että miten tämä sitten, kuka sitä palvelua tuottaa, niin se vaihtelee sitten hyvin paljon. Toisessa useissakin maissa on tämmöinen rikosoikeusjärjestelmän läheinen. Mainitsinkin jo tuon kriminaalihuollon. Sitten on maita, kuten Englannissa ja Irlannissa, jossa poliisi, tämä on kytketty poliisin toimintaan. Sitten on tämmöinen järjestölähtöinen, Belgia, Saksa. Suomessa on myös kunnat, järjestöt. Hollannissa on yksityiset toimijat. En ihan tarkkaan tiedä, miten se hollantilainen järjestelmä toimii, mutta se on siellä kuitenkin kehittynyt aika paljon. Useimmiten nämä on ammattilaisia. Tämä vapaaehtoismalli, mikä meillä on muutamissa, 5-6 Euroopan maasta, jotka käyttää vapaaehtoistyöntekijöitä, mutta sitten on aika monessa maassa tämä on ammattityötä, joko pääasiallista työtä tai sitten osana muita tehtäviä, niin kuin mainitsin esimerkiksi tuon kriminaalihuoltotyön tuossa jo aikaisemmin. Ja näistä on myös sitten semmoisia kombinaatioita maiden sisälläkin, että voidaan järjestää eri tavoin. Tämä koulutustaso myös vaihtelee hyvin paljon. Yleensä opetus, sosiaalityö, sosiologia, psykologia, oikeustiede taustalla. Tietyissä maissa vaaditaan korkeakoulututkinto, eli tämä on niin kuin ikään kuin ammatillistunut, tämä sovittelutoiminta. Toisissa maassa taas ei muodollisia pätevyysvaatimuksia. Jossain maassa on tämmöinen lautakuntatyyppinen malli. Puolassa on sitten esimerkiksi oikeuksissa, jossa Puolassa tuomioistuimet saattavat
osoittaa tapauksia sovitteluun, ja heillä on sitten lista akkreditoiduista sovittelijoista, joista he voi sitten valita jonkun, mutta siinä vaaditaan myös tietty koulutus ja hyväksyminen, että sille listalle pääsee. Eli kriteerit nousee aika korkealle sitten siinä vaiheessa, ja tavallaan tämä sovittelutoimintakin sitten tulee eräänlaiseksi professioksi, joka itse kouluttaa itse itseään ja suojelee itse sitten omia intressejänsä, että se lähtee sitten aika kauas tuosta vapaaehtoistyöstä. Näin. Sitten muutama sana noista kansainvälisistä instrumenteista. Nämä on ollut todella tärkeitä tämän toiminnan kehittämiselle viime vuosina. Euroopan neuvosto, YK ja Euroopan unioni on kaikki ollut hyvin aktiivisia. Tässä Euroopan neuvosto kaikkein voimakkaammin. Tim Chapman tuossa plenaariluennossaan jo viittasikin näihin Euroopan neuvoston instrumentteihin. Ja siinä oli 99 ministerikomitean suositus sovittelusta rikosasioissa. Ja tämä oli semmoinen, niin kuin voisi sanoa, käynnistyslaukaus tälle sovittelu- ja restriktiivisen oikeuden kehittämiselle. Ja hyvin monet maat ottivat tästä mallia. Tämä oli Suomessakin paljon käytössä, ja Suomi osallistui tuohon aikoinaan. Juhani Ivari oli tuossa työssäkin mukana, kun European Forum for Restorative Justice oli tuossa konsultoimassa tuon dokumentin syntymisessä. Ja siinä on hyvä Ivo Artsen laativa manuaali ja guidelinesit myös. Tämä oli semmoinen, voi sanoa todella merkittävä käynnistys tälle eurooppalaiselle kehitykselle. Tätä on sitten päivitetty. Viime vuonna tuli päivitys tästä, Euroopan neuvoston päivitys tästä asiasta. Todettiin, että sovittelu ja restoratiivinen oikeus on hyvinkin kehittynyt Euroopassa, mutta siltikin ei ole riittävästi tietoisuutta tästä asiasta, ja se on toteutettu vain osassa rikosprosessia, eli käyttöala ei ole täysin hyödynnetty ja koulutusjärjestelmät on aika kehittymättömiä. Ja sen takia katsottiin, että tarvitaan vielä päivitys, uusi suositus näistä asioista. Ja tämän suositus puhuu nyt restoratiivisesta oikeudesta, edellinen puhuu sovittelusta, eli tässä mielessä ollaan laajemmin liikkeelle. Ja pyrkimys siinä on laatujärjestelmien parantamiseen, pyritään turvalliseen, vaikuttavaan, tutkimukseen perustuvaan restoratiivisen oikeuden järjestelmään ja käsitteen tarkentamiseen ja laajempaan omaksumiseen ja käyttöalan laajentamiseen, vankeinhoitoon ja yhdyskuntaseuraamuksiin muun muassa. Puhutaan myös restoratiivisen oikeuden kulttuurista osana rikosoikeusjärjestelmää, eli pyrkimys siihen, että rikosoikeusjärjestelmä kokonaisuudessaan ottaisi näitä periaatteita huomioon. Se on hyvin hyvä huolella laadittu dokumentti myös. Yhdistyneet kansakunnat on tässä myös ollut aktiivinen. Se on YK:n piirissä tuotetaan aina yleensä osana vähän heikompia dokumentteja siinä mielessä, että 190 jotakin maata neuvottelee asiakirjoista, niin se on eri asia kuin Euroopan neuvoston 46 tai Euroopan unionin maat vielä suppeammin pystyvät sopimaan asioista. Eli ne tekstit on sitten yleensä vähän lievempiä ja sanotaan niin kuin abstraktempia, mutta toisaalta te puhutaan globaalista dokumentista, niin se on todella hyvä ollut maailmanlaajuisesti. Ja 2002 YK sitten hyväksyi ECOSOCin hyväksymä Basic Principles on the Use of Restorative Justice. Ja samantyyppinen, perustuu Euroopan neuvoston suosituksiin, mutta samantyyppinen dokumentti, tosin ei ehkä ihan yhtä tarkkoja suosituksia. Ja tätä on päivitetty myös, manuaali tuli 2006 ja sitä uudistellaan parhaimmin. Itse näitä suosituksia ei uudistettu, anteeksi, mutta manuaali uudistettiin. Mutta sitten tulee tämä Euroopan unioni, ja tämä on ollut Euroopan kehityksessä kyllä ihan tosi tärkeä. 2001 tuli puitepäätös uhrin asemasta rikosoikeusjärjestelmässä, ensimmäinen noista pallukoista, niin siinä edellytettiin, että jäsenmaat luo tämmöisen restoratiivisen oikeuden mahdollisuuden kansalaisille,
Ja se oli 2001 jo, että siitä on jo aika pitkä aika. Ja siitä lähtien aika paljonkin hidasta kehitystä on tapahtunut. Et kyllä voi sanoa, että ihan jokaisessa Euroopan maassa näitä järjestelmiä on. Ja tuolla puitepäätöksellä on ollut siihen vaikutusta. Mutta sitten tämä vauhdittui huomattavasti tuon direktiivin tultua voimaan vuonna 2012 uhridirektiivi. Ja siinä tämä keskittyy siis uhrin oikeuksiin rikosprosessissa, mutta siinä on 12 artikla, joka käsittelee restoratiivista oikeutta. Puhutaan tuossa suomennuksessa korjaavasta oikeudesta. Mutta tämä lähtee, tämä uhridirektiivi uhrin suojelemisesta, ja siinä ensimmäiseksi mainitaan se, että uhrilla on, jos hän käyttää näitä järjestelmiä, hänellä on sitten oikeus siihen, että nämä järjestelmät on laadultaan sen tyyppisiä, että hän ei joudu toistuvan uhrikokemuksen kohteeksi, pelottelun tai kostotoimen ja niin edelleen kohteeksi. Eli lähdetään siitä, että rikoksen uhrilla täytyy olla oikeus näissä palveluissa, sanotaan laadukkaaseen palveluun, jossa ei tämän tyyppisiä ongelmia tule. Ja vasta tämän jälkeen sitten todetaan, että jäsenvaltioiden on helpotettava tällaista tapausten siirtämistä restoratiivisen oikeuden palveluihin ja edellytetään, että näitä palveluja on olemassa. Mutta tämä vähän keikahti nyt sit sikäli, tämä on hirveän tavalla painava dokumentti ja kaikki maat tätä niin seuraa ja yrittää järjestelmänsä luoda tähän suuntaan, mutta se, että se lähtee niin voimakkaasti uhrin näkökulmasta, on eräällä tavalla hieman, niin kuin, sanotaanko, restoratiivisen oikeuden tradition kannalta hankalaa. Mutta hyvä kuitenkin että se on olemassa ja sillä tavalla vauhdittaa ja tiivistää asioita. Okei, lähennytään loppuun tässä. Vähän yhteenvetona tässä todetaan, että hyvin nopea kansainvälinen kehitys Euroopassa, mutta kyllä globaalisti myös, mutta hyvin erityyppisiä ratkaisuja tässä on sitten kehitetty. Ja johtuen tietysti myös siitä, että oikeusjärjestelmät on erilaiset, oikeudelliset perinteet erilaiset ja yhteiskunnat ylipäätänsä, historialliset kulttuuriset eroavuudet. Käsite, restoratiivisen oikeuden käsite on hankala, sitä ei sillä on tietysti runsaastikin useita formulointeille muotoiluja, mutta ei liene yhtä yleisesti hyväksyttyä puhumattakaan siitä, että se olisi sitten yleisesti tiedossa. Eli puhutaan hieman niin kuin laajasta epämääräisestä käsitteestä, ja siitä saadaan just tulla siihen, mitä puhuin tuossa aikaisemmin tästä yhdyskuntaseuraamuksista, että nekin saatetaan lukia restoratiivisen oikeuden palveluiksi ja muun tyyppiset tällaiset uudet innovaatiot, tällaiset integroivat rikosoikeusjärjestelmään kytketyt toimet saatetaan kaikki laskea ikään kuin restoratiivisiksi oikeuksiksi. Se ehkä ei ole hyvä kehitys, jos kaikki uutta hyvää lähdetään kutsumaan tällä termillä, koska ikään kuin termi valuu sitten, että ei tiedetä enää ihan tarkkaan, mistä puhutaan. Se, että myös hyvin paljon vaihtelee, puhutaan minimalistisesta, maksimalisista ja kaikesta siitä väliltä, miten paljon tätä restoratiivisen oikeuden menettelmiä halutaan käyttää. Sitten yksi, mikä on semmoinen eroavuus myös, että miten paljon me keskitytään tulokseen. Nyt jos me lähdetään tällaisen, ikään kuin katsotaan rikosoikeusjärjestelmän paineista vähentyvien resurssien aikana, sovittelulta haetaan tuloksellisuutta, että mahdollisimman tehokkaasti päästään sopimukseen ja osapuolten voidaan katsoneen ikään kuin sopineen asiaa ja se voidaan sitten lukea päättyneeksi asia selvä. Toisaalta sitten voidaan hyvin katsoa, että tulosta tärkeämpi on tämä itse prosessi, jos me ajatellaan siitä, että sitten on hyötyä osapuolelle tämän dialogisuuden ja toisen ihmisen näkökulman oppimisen myötä ja sosiaalipoliittisten ajatusten myötä. Että tämäkin vaihtelee, että mitä me sitten tältä kokonaisuudelta haetaan. Haetaanko vaan puhtaasti sitä tulosta vai sitten jos sitä, että jo pelkkä prosessi sinällänsä on tulos ja se on hyödyllinen, vaikka se edes välttämättä päätyisi sopimukseen lopulta.
Vielä kertaan, että nämä KV-järjestöt, nämä instrumentit on todella tärkeitä. Nämä on tällaisia soft law-tyyppisiä instrumentteja, että nämä ei ole siis EU-direktiivi lukuun ottamatta. Nämä muut on suosituksia enemmänkin, mutta ne on hyvin painava merkitys ollut tämän restoratiivisen oikeuden legitimaatiossa, että se hyväksytään osaksi meidän palvelujärjestelmää tai oikeudellista järjestelmää. Ja siltikin kaikkinensa tämä on kokonaisuudessaan vielä aika marginaalista toimintaa, vaikka kuinka paljon tapahtuvaa. Voidaan sanoa, että paljon on vielä edessä, että tästä toiminta saadaan lähemmäksi valtavirtaa. Suomi on tässä mitalisarjassa. Kiitos teille kaikille siitä. Belgia, Norja, Itävalta, Pohjois-Irlanti ja me yleensä katsotaan, että on nämä maat, jotka tästä pisimmälle on päätynyt. Muutamia haasteita vielä. Tehokkuusvaatimuksista mainitsin. Jommankumman uhrin tai tekijän osapuolten korostaminen on haaste. Media on haaste. Esimerkiksi kaikki tiedämme tämän lähisuhdeväkivaltaproblematiikan. Tässä on medialla aika suuri rooli, miten se käsittelee näitä asioita. Lainsäädännön toteutuminen, sen rakentaminen monessa maassa on onnistunut, mutta miten se käytännössä toteutuu, niin se on sitten ihan oma lukunsa. Tässä oli tämä alustus. Mä haluaisin vielä mainita tämän oman työn lisäksi. Mä olen tuo European Forum for Restorative Justice -hallituksen jäsen ollut pitkään. Ja Tim Chapman on tuossa tuon hallituksen puheenjohtaja ja ikään kuin tämän järjestön keulakuva tällä hetkellä. Ja suosittelen ehdottomasti tutustumaan materiaaliin nettisivuilla. Ja tuolla on sitten käytävillä tämmöinen flyerikin konferenssissa, joka järjestetään Sisiliassa Sassaarissa ensi kesänä, ja jos vaan mitenkään pääsette sinne tulemaan, niin suosittelen ehdottomasti. Nämä on aivan loistavia tilaisuuksia. Joka toinen vuosi järjestetään tämmöinen laajempi konferenssi. Tämmöinen mainos tässä loppuu vielä. Mutta kiitän kaikkia tarkkaavaisuudesta ja vielä kerran, että kiitos teidän erittäin tärkeästä työstänne, jota teette asian eteen. Kiitos. No niin, kiitoksia Aarnelle erittäin kiinnostavasta, kattavasta eurooppalaisesta katsauksesta restoratiiviseen oikeuteen. Aarne, tuolla on muutama kysymys seinällä. Haluatko vastata niihin suoraan? Sieltä vaikka tämä käsimikri. Joo, tuolla kysytään. Kerroit, että on erityisesti Belgiassa, ja löytyykö Suomesta? Löytyy aika hyvinkin Suomesta tutkimuksia 90-luvun alusta saakka. Oikeuspoliittinen tutkimuslaitos on tätä tutkinut, ja siellä on yleensä prosessitutkimuksia ollut aika paljon kuvattu, miten tämä menee. Siellä on Jukka-Pekka Takala moraalitunteista käsittelevä tutkimus. Sitä on aika paljon. Mutta sitä, mitä me ollaan kaivattu, mitä me ei Suomessa olla saatu aikaiseksi vielä, olisi tällainen puhtaampi vaikuttavuustutkimus, eli me pystyttäisiin esimerkiksi kvasikoeasetelmalla katsomaan, että miten sovittelussa olleet tapaukset ovat, miten näille rikoksen tekijöille on sitten käynyt verrattuna niihin, jotka ei ole ollut sovittelussa samantyyppisissä tapauksissa. Mutta tämmöistä on nyt rakenteilla. Helsingin yliopistossa pyritään tämän tyyppistäkin tekemään, mutta meillä aika hyvin on tutkimusta ja tiedetään esimerkiksi asiakastyytyväisyydestä hyvinkin paljon, ja positiivisiahan nämä tulokset on ollut. Lähisuhdeväkivallasta on tehty myös selvityksiä. Ja missä määrin rahasto käytännössä toimii? Tämä ei ole ihan mun ydinosaamista, mutta mä olettaisin, että luodaan ikään kuin rahasto, se on varmastikin julkista rahaa, ja sitten jos rikoksentekijälle pystytään osoittamaan joku työtehtävä. Se voi olla joku, sanotaanko vaikka puutarhatyö kaupungin puutarhassa. Ja hän tekee tietyn tunttimaiden työtä. Ja silloin tästä rahastosta voidaan maksaa tämä vastaava tuntimäärää vastaava rahasumma sitten tekijän uhrille, jolloin uhri saa sitten oman kompensaationsa, mutta tekijä tekee työtä
tämmöistä yhteiskunnallisesti hyväksi, yleisesti hyväksi katsottua työtä. Joku puutarhatyö voisi olla, vanhusten kanssa tehtävä työ voisi hyvinkin olla tämän tyyppistä. Eli tällöin tekijä ei suoranaisesti maksa itse omasta lompakostaan, vaan hän tekee työkorvauksen. Tämä on siinä mielessä minusta hirveän niin kuin järkevä ja fiksu juttu, koska tekijä, kun siis uhrinhan on vaikea järjestää tekijälle jotain työtehtävää. Ja eivätkö monet halua sitä sitten ottaa sitä vastuuta vaikka omaan puutarhansa tai pihansa sitten rikoksen tekijä ottaa tekemään sinne töitä, vaan siinä olisi ikään kuin tämmöinen rahasto välissä. Miten perintöriidat saataisiin sovitteluun? No toi on kyllä hyvä kysymys. Hyvä kysymys, että asianajaliitollahan on sovittelutoimintaa myös. Mutta se on tietääkseni aika jäihin mennyt nyt, se ei ole kovin hyvin edistynyt. Ja perintöriidat voisi hyvinkin olla tällaisia siviilitapauksia, jotka voitaisiin ottaa sovitteluun. Mutta se vaatisi ehkä sitten vähän omanlaisensa pohdinnan. Itse en ehkä näkisi, että olisi tähän rikos- ja eräiden riita-asioiden sovitteluun ihan omillaan. Se vaatii kuitenkin sitten sovittelijalta tällaista juridista asiantuntemusta aika hyvin, mutta miksei, siis sehän olisi niin kuin asiana todella hyödyllinen. Ajattelee, miten paljon perintöriidat aiheuttaa perheissä suorastaan tragedioita, useimmiten turhan päitenkin, niin kun ei avoimesti puhuta keskustelussa. Tämä olisi just sellainen keskustella asioista, tämä olisi just erittäin hyvä sovittelukeissi. Ja toivottavasti diat saadaan, mun puolesta saadaan sitten vaikka välittömästi osanottajille diat, että totta kai. Joo. Oliko muuta kysyttävää tai kommentoitavaa?